Riittahan on pitkän linjan ammattilainen ja naisten 5-kertainen suomimestari, että kyllä niinku tuo on hienon näköistä tuo nosturin käsittely, että näkee, että on tunteja takana paljon. Täällähän on oikeastaan mukavampi istuskella kuin kotona. Aika kuluu hyvin ja saa jotta aikaiseksi ja rokki soi. Siinä viime jaksossa tuli vähän leukailtua, että ei poikaset ennen pärjää minulle kuin vahva nosturi ja hyvinhän tuo on pelittänä, että ei siinä kerki ennen evätä syömään välillä kun kuormaa tekee. Täältä pitäisi koivukuitua ottaa kyytiin ja sitten tonne Kurkimäkkeen junnaan viedä. Mutta täältä en tiedä malttako täältä pois lähteä, kyllä on kaunista täällä. Voi etsiä, että toivottavasti täällä olisi monta kuormaa nyt, niin saisi ihailla tätä ihanuutta. Aivan upeeta. Nyt tullaan sitten tähän koivupinolle ja tästä pitää ruveta hämmentämään nyt kyytiin sitten näitä koivupuituja. Lämmityslaitehan tässä, kun on nestekiertoinen lämmitys tuolla nosturihytissä, niin talvella pakkasella pidetään koko ajan se päällä, niin pysyy mökki lämpöisenä. Ja sitten ei kun kuormaamaan. Tässä nosturissa hyvät nämä portaat ja huomioitu sitten, että jos joutuu jostain syystä niin sivuovesta menemään, on liukastuksen estettä talvella, kun nämä on jäässä kaikki, niin tässä on hyvät hakut ja reijät näissä, että tähän ei lumi sille jää ja turvallista nousta ja sitten onpa pitkäjalkainen tai lyhytjalkainen, niin helppo on sinne mennä. Joo, tässä on niin hytissä niin joutuu aika paljon, niin meillä on tätä lastausta ja kuorman purkamista, niin täällä joutuu melkein suurimman osa ajasta viettämään täällä nosturihytissä. Niin tässä on hyvin kyllä nämä ergonomia, niin tässä on penkkiä saa säädettyä, että tosiaan minun ajokaveri on hirveän pitkä ja minä taas on tämmöinen pätkä, niin tässä pystyy säätämään tätä istumen korkeutta ja selkänojoja, etäisyyksiä ja käsinojat on hyvät, että tässä niin kun saa kädet lepputtua ja pienillä liikkeillä toimii vivut, että tätä on tosi kätevä ja näppärä käyttää tästä. Tullut edistyksellisenä nämä pankon siirronappulat, näihin ei tarvi öljynkiertoa katkaista, että voi pankot siirtää vauhissa, niin pystyy vielä lastaamaan ja siirtämään pankkoja, niin sehän nopeuttaa taas tätä touhuamista. Joo, niin täällä on sitten toi radiotkin, niin voi rockia kuunnella sitten ihan mielinmäärin ja täällähän on oikeastaan mukavampi istuskella kuin kotona. Aika kuluu hyvin ja saa jotta aikaiseksi ja rokki soi. Sitten pitää vähän lämmitellä tässä öljyä, että ei ihan ruveta kylmiltään lastaamaan. Paljon on tätä kuorman lastausta ja itse joudutaan paljon purkamaan myös kun on junnan lastuta ja laiva ja tämmöisiä, niin täällä on kyllä tosi mukava niin istuskella lämpöisessä kopissa ja kesällä saa sitten viileässä kopissa istuskella. Täällä on tosiaan mukavampi olla kuin kotona. Suomessahan tää on laatutavaraa tää puu, että tää on hiaskasvusta ja tää painaa paljon, niin esimerkiksi tämmönen kourallinen, niin tää on semmonen 1400-1500 kiloa oli tämä kourallinen. Tää koivupuu esimerkiksi, niin kun se on semmonen aika kostea puu, sisältää vettä, niin se sitten kun jäätyy vielä näin talvella, niin se sitten painaa vielä enemmän. Joo, niin tässä on vuosien myötä tullut käytettyä vaikka minkälaista nosturia ja
monen merkkistä nosturia ja tämä on kyllä tämä Palfingeri ollut ihan ykkönen siinä mielessä, että tässä riittää voimaa tai jaksaa nostaa paljon. Ja sitten tämä on hyvin pehmeä liikkeinen, tasainen kyyti täällä, että tämä on selällekin ystävällinen, että ei täällä on aikamoisia voimia täällä kopissa liikkuu, kun tää heiluu tää nosturi, niin tää on selkäystävällistä kyytiä. Ja tuo on kanssa niin tästä sen nykimisen saaneet poikki, että tää ei sille hyppelehi ennen, se edellinenkin välillä meinasi aina. Joskus, ei aina. Joo, meillä tärkeää kaluston valinnassa on kuljettajien näkemykset ja työhyvinvointi, viihtyvyys. Ja siinä Palfingeri on osoittautunut kyllä todella hyväksi, että se on pehmeä kuormata ja käyttäjäystävällinen. Ilman joustettu penkki vielä, että se ottaa iskuja vastaan. Kuitenkin siellä tulee toista tunteja todella paljon sillä nosturissa, niin kaikilla näillä on iso merkitys siihen kokonaisuuteen. Olimme muutama vuosi sitten yhdessä tutkimuksessa mukana. Siinä oli Savon ammattiopisto ja Lappeenrannan yliopisto. Siinä tutkittiin kuormaimeen kohdistuvia iskuja ja siellä tuli yli 2G:n kohdistuvia voimia nosturiin. Ja toki siellä on se kuljettaja, joka sitä ohjaa ja siellä on iso merkitys, minkälainen se nosturipenkki on ja ylipäätään. Että tuossakin kyseinen nosturi on nyt vajaa 2 kuukautta vanha ja siellä on jo 170 tuntia tuntimittarissa, niin siellä todella paljon aikaa vietetään. Niin kaikilla näillä on iso merkitys. Se oli ihan hyvä tutkimus ja auttoi silleen myös auton rakentamisessa ja minkälainen sen pitäisi olla. Ja nosturi nimenomaan. Kyllähän ne on kehittynyt paljon nämä nosturit vuosien myötä. Tietysti on materiaalit kehittynyt, että on niin kuin letkut kestävämpiä ja kaikki muut ja öljyt on varmasti paljon parempia kuin takavuosina ja onhan tässä tämä hytti jo ihan ehdottomasti hyvä edistysaskel tähän, että ennen saatettiin jopa rautapenkillä istua siellä nosturin puomin takana, niin se oli kyllä selälle aika rankka laji siinä vaiheessa. Pitkä puomi on tosi hyödyllinen ollut monessakin tilanteessa, että ensinnäkin ei tarvitse siihen kasalle sattua just kohdalle, että sitä voi matalampaakin pinnoa eteenpäin lastata, ei tarvitse siirtää autoa. Ja joskus on kasat tosi etäällä tuolla, varsinkin tuommoisia kyläteiden varsilla, niin sieltä sitten ylettää ottoa niitä puita. Tämä on kyllä todella hyvä ollut tämä pitempi puomi. Mäntytukkia esimerkiksi kun lastoo, mikä on erittäin painavata, niin pystyy ihan täydet kouralliset niin nostamaan pitkällä puomilla tuonne etäältä kasasta ja sitten taas tuohon takanippuun niin hyvin, että jaksaa nostaa. No ennen joutui paljon pienemmillä kourilla mättämään ja sitten vetämään ensin tuosta niin pienellä puomilla lähemmäksi ja sitten sitä vähän niin kuin silleen houkuttelemaan sitä kourallista, että niin malttaisi lähteä poikki. Ihan niin kuin se ei haluaisi vielä lähteä mihinkään jatkojalostukseen. Joo, niin se on tosi hyvä nyt näissä nostureissa, että pääosin nuo letkut menee tuolla puomin sisällä, niin ne ei sitten osu mihinkään. Että ainut on nuo riipukkeen letkut tuossa, mitkä on näkyisellä, mutta nekin on koko ajan paremmin ja paremmin siinä. Että kameroita viriteltiin, meni vähän aikaa, ehkä 3 minuuttia, niin riittää melkein jo kuorman kerkäs tekemään loppuun. Että joutui työnantajan ominaisuudessa kuljettajalle sanomaan, että hidasta työntekoa, mitä ei tule toista kertaa tapahtunut. Riittahan on pitkän linjan ammattilainen ja naisten 5-kertainen suomimestari, että kyllä niinku tuo on hienon näköistä tuo nosturin käsittely, että näkee, että siellä on tunteja takana paljon. Joo, tällä hyvin ylettää tältä ehtiä lumen alta näitä, jos telapuita on tai sitten, että on kasasta vierinä tänne vähän etemmäksi jokunen puu, niin tällä kyllä ylettää ehtiä eteenpäinkin, niin ei tarvitse mennä käsin sinne ronkkimaan.
Meille tuli ensimmäinen Palfingeri vuonna 2013 ja siitä asti nosturit on ollut pelkästään Palfinger-merkkisiä ja historia alkaa jo olla ja siinä on muutamia syitä, miksi näin on. Eli huolto, mikä toimii täällä Iisalmessa tosi hyvin. Se on jälkimarkkina toimii, takuasiat toimii. Sitten kun kaikki on samaa merkkiä, niin varaosat, letkutukset auttaa meitä. Ei tarvitse varastossa pitää monen eri merkin varusteita, niin se on semmoinen kokonaistaloudellinenkin ratkaisu myös. Päädyttiin nyt TL17 malliin ja tämä takana oleva nosturi on nyt toinen tätä mallia ja se on osoittautunut hyväksi tässä, kun paljon kuormataan. Kyseessähän on 3. sukupolven kuormamalli Palfingeriltä ja eli puomisto on vahvistettu ja nosturiin ei tullut painoa lisää, että siinä on haettu myös keveyttä ja tehokkuutta, että se on niinku tälleen asiakkaan ominaisuudessa niin hyvä asia. Kuitenkin kepeys on yksi tärkeä osa täällä meidän kuljetustoimintaa. Joo, täällä Suomessahan meillä on 4 vuoden aikaa ja nyt ollaan helmikuussa sydäntalvella ja pakkasta on noin 20 astetta nyt ja vaatii kalustolta etenkin kuormaa meiltä todella paljon ja Palfingerit on kyllä osoittautunut hyvin toimiviksi täällä Suomen arktisissa olosuhteissa. Joo, kyllä se on hyvillä kamppeilla niin mukava tehdä töitä, niin nyt sitten tästä vaan Mikon kanssa vuoroa vaihtamaan ja minä lähden velin keittoon.